Morjesta pöytään ja tervetuloa TRB Akatemiaan! Tänään meillä olisi vuorossa kuumia glögijuomia ja nyt siirrytäänkin vaaleisiin glögeihin. Eli meillä olisi tässä vuorossa tällä kertaa omena aprikoosi glögi. Eli siihen me tarvitaan meidän oma tekemää vaaleaa omena glögiä sekä moniinin aprikoosi siirappia. Mahtavaa! Nopeasti kerron läpi, mitä tämä meidän itse tekemä omenaklöki sisältää. Eli sieltä löytyy tosissaan tavallista kirkasta omenamehua, muutama appelsiinikuoren pala sekä valkopippuria, sinapin siementä sekä korianterin siementä. Ne on morttelissa jauhettu pieneksi rakeeksi ja sen jälkeen kattilaan laitettu kaiken tämän nesteen sekaan. Sen jälkeen sieltä löytyy myös vaniljasokeria ja moniinin tummaa sokerisiirappia. Ja sitten se on vielä pidennetty alkoholittomalla valkoviinillä. Aika perussimppeli hommaa. Aletaan tekemään juomaa. Eli ensimmäiseksi laitetaan senttisiirappia pohjalle. Noin. Ja sen jälkeen lämmitetty kuuma omenaklöki päälle. Näin. Tosissaan omenaglögin resepti ja valmistusohjeet löytyy osoitteesta trb.fi. Kannattaa käydä tsekkaamassa, sieltä löytyy kaikkea muutenkin hyviä reseptivinkkejä. Mä koristelen tän vielä tämmöisellä kivalla omenaviuhkalla. Mä oon laittanut sen tämmöiseen nättiin tikkuun, jotta se pysyy mukavasti tuossa lasin reunalla. Voitte myös laittaa tämmöisiä omenaviipaleita myös tonne glögin joukkoon, jos siltä tuntuu. Tai sitten vaikka lautasen reunalle ja pureskella niitä sitten glögin mukana. Aprikoosi, omenaglögi, olkaa hyvä.